No niin, ja se olisi heti osa 3 tätä putsamattia. Niin. Ja mä en oo huomannut, että toi on lopettanut kuvaamisen, joten ne ollaan ehkä meidän pitää näitä. Missä sä niinku oot? Pitääkö nyt takaisin? Täytyy joku tulee aukeaa. Joo. Vasta takaisin. Eikö se oo kiva? Miksi se tauolla? Hyvä. No, sit pitää just tänne ihan päähän. Koska mä sain kuvan avattua. Se mitä mä no, sun tarvii tulla sinne päähän. Laitetaanko linkki descriptioniin ja kanssa? Okei. Tää on siis joka osa. Okei. Kiitos. Mä oon ainakin täällä jo. Jos sinne pääset. Se on rakentanut se kunnolla. Ei, täällä on 5. Täällä on obsidiania. Mitäs täällä on? Varmaan jotain. Onko sulla jotain nappia? No niin, siinä on yksi. Jotain tapahtuu. Ota yluun. Mä luen, Mitäs he tässä nyt tehdä? No on tää. Oot. Mä vaan vetelen pykyä täällä. Oli. Mulla on. Haluatko tän kuulla? Ai älä. Mitä? Tussaan. Miksi? Sulle tulee. Mitä se tapahtuu? Moi. Siitä pitää kun lopuksi itse tehdä jotain. Aika jännä mappi. Mä saadaan täällä katsoa, että mitä mapista tulee. No oikeesti. Mentiinkö me tää läpi? Mentiinkö me tää läpi jo? Joo. Mut mä menen ainakin täällä Minecraftilla koko ajan. No okei, se putselemäppi oli sitten. Ei vielä! Mä en oo vielä mennyt loppuun asti. Ei oo vielä loppuun. Pitää mennä Minecraftilla vielä. Voi niin tärkeitä. Tää vielä jonkin. Joo, täällä on joku paikka. Okei. Mäkin tuun. Jos menee siellä Minecraftilla, mä tuun lentämällä. Niin. Mä katon sua päivänä. Mitäs teet? Löytyykö sieltä jotain? Pitää hypätä tonne. No mä nyt ammu! Se on hullua. Pitää hypätä tonne vielä. Kakkujen takaa. Kakku. Mitäs tässä lukee? If you can't Mä teen read this. kakku. Saanko mä teetä? Saanko? Kannattaa olla kannella kaikki. Miksi?
Hei, vedetäänkö tähän loppuun pieni sota? No voitais mennä, mutta missä paikassa? Häh? Tehdäänkö me tossa nopea suojeltu? No joo. Otetaan puiset ja... Woo! Mä käytän pelkkää jousia. Ota jouskari, jos on 60... Hei, jouskari, jos on 60 vuotta ja puumiakka ja nahkaska. Miksi? No, nopea. Mistä materiaalista rakennetaan sun? Mä rakennan kivet. Ai. Sulla on. Joo. Mä en tee semmoista jättimäistä. Mä teen vaan tämmöten pieni. Kato mun. Kato mun. Kato mun. Sä teet tommottelen superiin. No ei kai se olisi. Kantsisäkkiin. No, kyllä meillä on vielä aikaa. Joo, 3 vinsaa. Entä jos on lopettaa video ja tehdään tää patrona? No joo, se oli tässä tää putsle-mappi ja me tehdään tää patre loppuun.